No Sallan kunnalle matkailu on erittäin merkittävä elinkeino ja siihen liittyy hyvin paljon sitten oikeastaan kaikki meidän toiminnot, mitä kunnassa tehdään. Eri elinkeinot, sanotaan porotalous, kaikki palvelut, jopa maatalous, kylissä tapahtuva toiminta. Ja meidän matkailu perustuu hyvin pitkälle tähän erämaisuuteen ja luontoon. Ja on hyvin kasvanut viime vuosina, vuosikymmeninä. Ja olemme tehneet aloitteen tästä Sallan kansallispuistosta sen vuoksi, että näemme kansallispuiston merkityksen monellakin tavalla positiivisena edelleenkin tähän matkailuun liittyen. Tämä luonto, mille alueelle kansallispuisto on nyt tulossa, on arvokas itsessään ja ansaitsee tämän kansallispuistostatuksen. Sen lisäksi matkailun kehityksessä ja kasvussa sana kansallispuisto, national park, se kertoo kaikille kävijöille. Se kertoo meille itsellemme, mutta myös sitten matkailijoille, erityisesti kansainvälisille matkailijoille, että tällä alueella on jotain arvokasta, merkittävää ja halutaan tulla katsomaan sitä. Toki siihen liittyy myös sitten se, että kansallispuiston tullessa alueen infraa parannetaan, reitistöjä ja muita, niiden tasoa ja laatua parannetaan ja se toki antaa niin paikallisille kuin sitten matkailijoille niin ihan erilaisen kosketuspinnan sinne luontoon. Mahdollistaa sen luonnon saavutettavuuden ja niiden hienojen paikkojen kestävän näkemisen. Ja sen takia me vahvasti odotamme ja kuntana myös panostamme tämmöisessä verkostomaisessa yhteistyössä, mitä pitkään on tehty niin Metsähallituksen, yritysten ja muidenkin toimijoiden kanssa matkailun kehittämisen eteen, niin haluamme olla myös sitten tässä yhteisessä tekemisessä kehittämässä tätä kokonaisuutta. Ei pelkästään sitä kansallispuiston aluetta, vaan sitten sitä muuta ympäröivää aluetta, sen palveluja. Kunnalla tämmöisessä pienessä lappilaisessa kunnassa, kuten Salla, niin on erittäin iso ja vahva rooli. Täällä ei niitä kaupallisia toimijoita ole vielä sillä tavalla kuin isommissa matkailukeskuksissa tai metropoleista puhumattakaan, vaan tarvitaan myös kunnan ja julkisen puolen vahvaa panostusta ja erityisesti sitä hyvää yhteistyötä. Ja kun kaikki kantaa kortensa kekoon, niin se lopputulos on hyvä. Ja se on niin hyvä nimenomaan se asiakkaan näkökulmasta. Pelkästään se, että kun kansallispuisto perustetaan, niin se luo jo kovasti työtä ja antaa toimeentuloa sallalaisille. Meidän työttömistä pääosa on yli 55-vuotiaita miehiä, jotka on monet ikänsä rakentaneet. Heillä pysyy vasara, kirves, saha kädessä ja he nyt jo työllistyvät tähän maisema- ja ympäristörakentamiseen. Mutta se sykäys, mikä tulee kansallispuiston perustamisesta, parhaimmillaan 4,5 miljoonan euron investoinnit, niin se antaa moneksi vuodeksi suoraan työtä sallalaisille. Ja toki sitten kun matkailu kasvaa, kaikki palvelut kasvaa, yrityksien niin toimintaedellytykset paranee, olemassa olevat työpaikat turvataan ja yrityksiin tulee mahdollisuus luoda uusia työpaikkoja ja eritoten syntyy myös mahdollisuus uusille yrityksille monentyyppisissä hyvinvointi-, hoivapalveluissa, elämyspalveluissa ja kaikissa, mitkä välillisesti liittyy matkailuun, kuljetukset, kauppapalvelut ja niin edelleen. Niin sitä kautta me tulemme saamaan kuntaan merkittävästi lisää verotuloja ja muita tuloja ja niillä tuloilla niin tänä päivänä kuin tulevaisuudessa niin me pystytään turvaamaan sitten kuntalaisille mahdollisimman hyvät peruspalvelut. Eli tässä on tapahtumassa muutoksia, sote-uudistuksia ynnä muita ja ne kunnat, jotka pystyvät nyt ja tulevaisuudessa vahvistamaan sitä omaa elinvoimaansa yhteistyössä muiden kanssa, niin ne on niitä menestyjiä ja siellä myös sitten kuntalaisilla on hyvä asua ja elää. Tähän kaikkeen tämä kansallispuisto on se meidän juttu. Ja olen sanonut monesti, kun tätä ikävää korona-aikaa on eletty, mikä sinänsä on lisännyt esimerkiksi kotimaista matkailua, niin puhutaan koronaexiteistä ja etsitään niitä polkuja, millä päästäisiin niin eteenpäin. Ja olen käyttänyt sanontaa tästä meidän kansallispuistohankkeesta, että se on se sallalaisten koronaexitti monella tavalla. Ja odotamme innolla ja toivomme, että asia etenisi eduskunnassa päätökseen mahdollisimman jouhevasti ja pääsisimme
tekemään näitä konkreettisia asioita niin Metsähallituksen luontopalvelujen kuin yritysten kanssa. No, kansallispuistolla on varmaan monenlaisia vaikutuksia ja tietenkin toivotaan, että vaikutukset olisi hyviä, että eläimistökin saisi olla rauhassa kävijämääristä huolimatta. Ja sen takia varmaan alueen tarkka seurantatietous on tarpeellista, jotta voidaan kanavoida sitä retkeilyä ja liikkumista ilman, että aiheutetaan häiriötä alkuperäiselle luonnolle. No, lähinnä se on se reittirakentaminen ja kävijämäärät vaikuttaa siihen kaikista eniten, että semmoisille herkille paikoille, joissa on semmoisia lajeja, jotka haluaa olla rauhassa ihmisiltä, niin siihen pitää jättää riittävät suojavyöhykkeet sinne pesimäpaikoille. Ja lähinnähän on nämä meidän isot petolinnut semmoisia, jotka ei tiettyyn aikaan kestä sitä ihmismäärää siinä pesinnyttä alueen lähettyvillä. Täällä Sallassa on vielä aika vähän ollut tätä kävijöitä ja meidän lajit on tuommoisia hyvin erämaisia, että ne kyllä vielä ovat löytäneet ne rauhalliset alueet omille pesinnöilleen. Mutta tulevaisuudessa tilanne voi olla toinen, kun kävijämäärät nousee ja silloin nämä nousee sitten taas uudelleen tutkittaviksi sitten nämäkin asiat. No, sen voisi tietenkin vielä sanoa, että kun kansallispuistot on sitä alkuperäistä eläimistöä varten, niin se pitää muistaa kaikessa suunnittelussa. No miten kansallispuistot eroavat muista luonnonsuojelualueista, niin kansallispuistot on isokokoisia, luontonsa puolesta erityisen monimuotoisia alueita. Ja Suomessa kansallispuistot perustetaan aina valtion omistamille alueille ja niiden täytyy olla kooltaan vähintään 1000 hehtaaria. Kansallispuistot perustetaan aina lailla ja lain mukaan kansallispuiston tärkein tehtävä on sen alkuperäisen luonnon suojelu. Nykyään kansallispuiston perustamistarkoituksena voi olla myös ihmisen luomien elinympäristöjen suojelu. Esimerkiksi niityt ja muut perinnebiotoopit voi olla tällaisia. Ja kansallispuistoissa on tyypillisesti, niihin sisältyy esimerkiksi kansallismaisemia tai jotain muita tämmöisiä erityisen hienoja luonnon muistomerkkejä ja nähtävyyksiä, mutta toisaalta taas tässä Suomen kansallispuistoverkosto niin muodostaa myös semmoisen tosi kattavan läpileikkauksen ihan tavallisesta suomalaisesta luonnosta sellaisena kuin se on alkuperäisessä luonnontilassaan ollut. Ja tämän suojelun lisäksi niin kansallispuistojen tehtävänä on mahdollista opetuskäyttö, tutkimus, luonnon harrastus, edistää luonnon tuntemusta ja mahdollistaa ihmisten retkeily ja muu virkistyskäyttö. Mutta keskeistä on, että kaikki nämä muut käyttötarkoitukset niin tapahtuu aina sen luonnonsuojelun raameissa, eli se lajien ja luontotyyppien suojelu muodostaa ne kehykset, joiden puitteissa sitten nämä muut toiminnot voi tapahtua. Kansallispuistolle on lain mukaan aina laadittava hoito- ja käyttösuunnitelma ja järjestyssääntö. Ja hoito- ja käyttösuunnitelmassa määritellään, että miten sitä aluetta hoidetaan ja mitä toimia siellä voidaan tehdä, että se lain määrittelemä perustamistarkoitus toteutuu. Ja sitten järjestyssäännössä voidaan asettaa erilaisia rajoituksia sen alueen käytölle, esimerkiksi liikkumiselle tai leiriytymiselle. Lajien ja luontotyyppien suojelun kannalta keskeisintä kansallispuistoissa on se, että sieltä on mahdollisimman kattava luontotieto. Eli me tiedetään, mitä siellä on ja missä siellä on. Ja tämän luontotiedon pohjalta sitten pystytään luomaan siinä hoito- ja käyttösuunnitelmassa tämmöiset yleiset raamit näiden, että mihinkä esimerkiksi virkistysrakenteet sijoittuu. Ja sitten toisaalta sitten siinä tarkemmassa suunnittelussa niin pystytään esimerkiksi määrittelemään tarkasti jonkun laavun paikka niin, että se ei sitten uhkaa näitä suojeluarvoja, esimerkiksi uhanalaisia kasvilajiesiintymiä tai jotain harvinaisia luontotyyppejä.
Ja se ei pelkästään riitä, että me kerätään kerran se kattava luontotieto, vaan vähintään yhtä tärkeää on se jatkuva seuranta, koska luonto on jatkuvassa muutostilassa. Eli meillä täytyy olla semmoinen ajantasainen tieto siitä luonnosta, että me pystytään sitten reagoimaan erilaisiin muutoksiin. Luonnonsuojelun kannalta tämä kansallispuiston status on ehkä hieman semmoinen kaksijakoinen, että toisaalta me ajatellaan niin, että kun kansallispuisto vetää enemmän ihmisiä, ihmiset tulee tutustumaan sinne kansallispuiston luontoon, niin sitä enemmän ihmiset sitten osaa myös arvostaa sekä luontoa että luonnonsuojelua. Toisaalta tietenkin kansallispuiston myötä alueelle tulee aina paljon enemmän kävijöitä, mikä aiheuttaa etenkin häiriötä eläimistölle ja sitten lisäksi erilaisen kulkemisen ja leiriytymisen ja ihmistoiminnan myötä myöskin maaston kulumista ja roskaantumista. Sitten ihan fyysiset nämä rakenteet, joita tarvitaan paljon enemmän, kun kävijämäärät kasvaa. Tarvitaan uusia taukopaikkoja, polkuja kenties joudutaan kestävöimään, jolloin sitä alkuperäisluontoa jää enemmän niiden alle. Ja toi sosiaalinen media on tuonut ehkä näihin luonnonsuojeluasioihin kansallispuistoissa vähän uutta haastetta, koska se lisää sellaista ennakoimatonta käyttöä, että hyvinkin nopeasti voi semmoiset alueet, jotka aikaisemmin on ehkä säilynyt hyvinkin hiljaisina erämaisina, niin jos siellä joku somevaikuttaja, jolla on paljon seuraajia, niin ottaa sieltä hienoja kuvia, niin se saattaa yhtäkkiä tällaiset alueet nousta erittäin suosituiksi, mikä aiheuttaa tietenkin kulumista ja mahdollisesti sitten, jos siellä vaikka pesii joku uhanalainen lintulaji, niin mahdollisesti lisää sitä häiriötä. Että tämäkin korostaa sitä semmoisen kattavan luontotiedon tärkeyttä, että me tiedetään mitä missäkin on ja pystytään sitten reagoimaan. Ja kun alue on perustettu luonnonsuojelualue, esimerkiksi kansallispuisto, niin näihin tilanteisiin on sitten mahdollista reagoida esimerkiksi kulun ohjaamisella tai sitten viime kädessä esimerkiksi liikkumisrajoituksilla. Täällä Sallassa tulevan Sallan kansallispuiston alueella on se etu, että tässä puiston ulkopuolella on aika laajasti tämmöisiä talouskäytössä olevia metsäalueita, jotka on luontonsa puolesta todella hienoja ja missä on myöskin jo valmiina retkeilyrakenteita. Että kun kävijöitä ohjataan näille puiston ulkopuolisille alueille, niin se tietysti vähentää sitten sitä kävijäpainetta täällä kansallispuiston alueella. Paitsi luonnonsuojelu, niin Metsähallituksen luontopalveluiden tämmöinen lakisääteinen tehtävä on myös huolehtia näiden suojelualueiden kulttuuriperinnöstä, eli näistä arkeologisista muinaisjäännöksistä ja sitten rakennusperinnöstä. Ja toisaalta tietenkin nämä kulttuuriperintökohteet on semmoisia, että ne on niin ihmisten historiaa, että niitä halutaan tietysti näyttää ihmisille. Mutta toisaalta varsinkin täällä Lapissa niin ne kulttuuriperintökohteet on tyypillisesti semmoisia aika pienialaisia ja helposti ehkä kuluvia. Täällä ei ole isoja linnoja esimerkiksi niin kuin etelässä, vaan täällä ne voi olla esimerkiksi täällä Sallan alueella on paljon esimerkiksi sota-aikaan liittyvää kulttuuriperintöä. Ja tässä sitten, jos ajattelee matkailukäyttöä näillä kulttuuriperintökohteilla, niin siinä hyvin tärkeäksi nousee viestintä ja sitten se kulun ohjaaminen näillä kohteilla. Että se ihmisten kulkeminen ohjataan niin, että ne kohteet säilyy vahingoittumattomina, mutta että ihmiset kuitenkin pystyy tutustumaan näihin kohteisiin. Kansallispuistojen perustamisen ydin on tietenkin siellä niin kuin luonnonsuojelussa ja luontoarvoissa, mutta
ihan yhtä tärkeä merkitys on tietenkin sillä, että ne tarjoaa ihmisille mahdollisuuksia nauttia ja rentoutua siellä luonnossa. Ajattelen niin, että mitä enemmän niitä positiivisia kokemuksia siellä kansallispuistossa luonnosta saa, tarjoaa mahdollisuuksia tutustua siihen luontoon, niin sitä rakkaampi siitä luonnosta tulee ja silloin on perusteita myös sille luonnonsuojelulle. Se on semmoista herättelevää ja se lisää sitä niin kuin luonnon arvostusta sitten ehkä pikkuhiljaakin. Jokainen hetki, mikä siellä kansallispuistossa vietetään, niin lisää sen luonnon arvostusta ja nostaa sitä luontotietoisuutta. Niin, luonto itsessään on hyvin monipuolinen terveyden ja hyvinvoinnin lähde ja kansallispuistot sitten madaltaa tätä luontoon lähtemisen kynnystä. Kansallispuistoissa on laadukkaat rakenteet ja sinne on helppo mennä ja sen takia kynnys sitten madaltuu. Ja kansallispuistoihin pääsee ympäri vuoden, ne on aina auki ja ne ihan tutkitusti myös liikuttaa ihmisiä ja vaikuttaa henkiseen hyvinvointiin. Ja mulla on tässä muutama esimerkki sitten tutkitusta tiedosta, että miten ne. Eli luonto houkuttelee liikkumaan ja fyysinen aktiivisuus lisääntyy ja luonnossa tulee liikuttua oikeastaan vähän reippaammin kuin sisätiloissa ja luonnossa sitä liikuntaa tulee huomaamatta. Mukava kävellä pitkospuilla tai tunturissa ja ei tunnu missään. Luonto elvyttää ja auttaa palautumaan stressistä. Keskittymiskyky paranee, syke ja verenpaine voi madaltua. Ja on tutkittu niin, että jo 5 minuutin luontoannos antaa näitä hyvinvointivaikutuksia. Luonnossa liikkuminen edistää myös sosiaalista hyvinvointia ja yhteisöllisyyttä. Suhtaudutaan myönteisemmin muihin ihmisiin ja mieliala kohenee hyvinkin nopeasti. Paikallistaloudellisilla vaikutuksilla tarkoitetaan sitä rahallista vaikutusta, jota ne kansallispuiston kävijät tuo sinne ympärille, eli siihen paikalliseen talouteen. Ja kansallispuisto luo kysyntää ja sitten puiston ympärillä olevat yritykset sitten tarjoaa näitä palveluita. Ja paikallistalousvaikutukset, ne koostuu oikeastaan siitä koko palveluketjusta, että siihen liittyy vaikka julkinen liikenne ja huoltoasemat ja ruokailut ja majoittumiset, eli kaikki mahdolliset palvelut, mitä siinä ympärillä on. Ja mitä enemmän ihmiset näitä palveluita käyttää, niin sitä paremmin se paikallistalous siitä hyötyy. Ja esimerkiksi yrittäjät voi palkata uusia työntekijöitä ja työntekijät voivat rakentaa talon siihen lähimaille ja voi perustaa perhettä. Eli näin sitten hyötyy paikalliset kansallispuiston kävijöistä. Tutkimusten mukaan on laskettu niin, että kun valtio panostaa 1 euron kansallispuistoon, niin se tuo noin 10 euroa takaisin siihen paikalliseen talouteen. Eli hyvin merkittävästä asiasta on siis kyse. 2019 vuonna kaikkien Suomen 40 kansallispuiston paikallistaloudelliset vaikutukset oli yli 200 miljoonaa euroa, eli aika merkittävä määrä. Eniten näitä tulovaikutuksia mitataan matkailualueilla, niin kuin vaikka täällä Sallassa. Nämä paikallistaloudelliset vaikutukset, niin ne lasketaan kävijätutkimuskysymysten ja sitten käyntimäärälaskentojen perusteella. Eli saadaan päivitettyä tietoa joka vuosi aina. Miten tähän yhteistyöhön sitten päästään, niin kannattaa valmistautua vaikka niin, että kun suunnittelee niitä ensimmäisiä matkailutuotteita sinne suojelualueelle, niin käy katsomassa luontoon.fi-sivustolta ja retkikartasta, että onko alueella jotain suosituksia, jotain rajoituksia vaikka tekemisten suhteen. Ja metsä.fi-sivustolta löytyy sitten yhteydenottolomakkeet ja paljon muutakin tietoa, mistä pääsee liikkeelle.